Oppitunti 1. Aktiivisena pysyminen. Hei, miten olet pysynyt aktiivisena viime aikoina? Hei. Koska useimmat tilat ovat suljettuina, olen tutustunut ulkoiluaktiviteetteihin. Hieno idea. Mitä olet puuhaillut ulkona? Olen alkanut lenkkeillä puistossa. Se on virkistävää. Lenkkeily on erinomaista sydän- ja verisuoniterveydelle. Miten sinä olet huomannut sen? Nautin siitä, mutta minun täytyy harjoitella kestävyyttäni. Se vie aikaa. Oletko asettanut itsellesi tavoitteita? Kyllä, tavoitteenani on juosta 5 kilometriä kuun loppuun mennessä. Se on kunnianhimoinen tavoite. Uskon, että voit saavuttaa sen. Kiitos. Teen myös kotitreenejä. Kotitreenit voivat olla erittäin tehokkaita. Mistä harjoituksista sinä pidät? Harrastan joogaa ja kehonpainoharjoituksia. Jooga on loistavaa joustavuudelle ja rentoutumiselle. Kyllä, se auttaa minua rentoutumaan pitkän päivän jälkeen. Oletko kokeillut vaihtelun vuoksi verkkokursseja? Olen. Tarjolla on monia ilmaisia kursseja. Se on kätevää. Minun pitäisi liittyä seuraasi sessiolle. Se olisi hauskaa. Voisimme motivoida toisiamme. Ehdottomasti. Ystävän kanssa treenaaminen tekee siitä nautinnollisempaa. Suunnitellaan yhdessä treeniohjelma. Odotan sitä innolla. Se on loistava tapa pysyä aktiivisena. Oppitunti 2. Lomasuunnittelu. Hienoa. Pitäisikö meidän varata huoneemme etukäteen? Ehdottomasti. Viikonloppuisin siellä saattaa olla ruuhkaa. Se on totta. Monet ihmiset matkustavat lomien aikana. En halua ottaa riskiä, etten löydä yösijaa. Juuri niin. Aina on parempi olla valmistautunut. Oletko tarkistanut netistä mitään hotelleja? Kyllä, löysin muutaman lupaavan näköisen. Mitä ne tarjoavat? Joissakin on upeita mukavuuksia, kuten uima-altaat ja ilmainen aamiainen. Hyvä aamiainen on välttämätön hyvän alun saavuttamiseksi. Olen samaa mieltä. Lisäksi se säästää meiltä aikaa aamulla. Oletko miettinyt sijaintia? Kyllä, nähtävyyksien läheisyys on tärkeintä. Se helpottaa huomattavasti tutkimista. Pitäisikö meidän päättää budjetista oleskelullemme? Kyllä, se on viisas ajatus. Voimme löytää vaihtoehtoja valikoimastamme. Lähetän sinulle linkit löytämiini hotelleihin. Täydellistä. Voimme vertailla ja tehdä valinnan. Kun olemme tehneet varauksen, voimme keskittyä aktiviteettien suunnitteluun. Olen innoissani. Tästä matkasta tulee todella hauska. Ehdottomasti. Viimeistelemme yksityiskohdat pian. Oppitunti 3. Kaivostoiminnan maailma. Tiesitkö, että maailmassa on paljon kaivoksia? Todellako? Kuulostaa kiehtovalta. Kuinka monta heitä on?
Yli 1/3 niistä löytyy Afrikasta. Se on hämmästyttävää. Millaisia mineraaleja siellä louhitaan? Afrikka on rikas kullan, timanttien ja jalometallien suhteen. Nuo resurssit ovat arvokkaita. Miten ne vaikuttavat talouteen? Niillä on merkittävä rooli monien Afrikan maiden talouksissa. Voin kuvitella. Mutta onko haasteita? Kyllä, on olemassa sellaisia kysymyksiä kuin ympäristövahingot ja työntekijöiden oikeudet. Se on huolestuttavaa. Miten voimme varmistaa vastuullisen kaivostoiminnan? Yritysten on noudatettava tiukkoja määräyksiä ja eettisiä käytäntöjä. Olen samaa mieltä. Kestävän kehityksen tulisi olla prioriteetti kaikilla toimialoilla. Oletko kuullut onnistuneista aloitteista tällä saralla? Kyllä, jotkut organisaatiot edistävät reilun kaupan käytäntöjä. Se on rohkaisevaa. Tietoisuus voi johtaa positiiviseen muutokseen. Ehdottomasti. Koulutus on avainasemassa sekä työntekijöille että kuluttajille. Me kaikki voimme osallistua tukemalla eettisiä brändejä. Kyllä. Jokainen ostos voi tehdä eron. Jatkakaamme näiden tärkeiden kysymysten oppimista. Odotan innolla, että pääsen tutkimaan lisää globaaleja luonnonvaroja. Yhdessä voimme lisätä tietoisuutta ja inspiroida muita. Oppitunti 4. Kulinaarisia seikkailuja. Taidanpa tilata meren elävälautasen. Kuulostaa herkulliselta. Mitä se sisältää? Siinä on katkarapuja, simpukoita ja kalmareita. Rakastan kalmaria. Se on aina niin mureaa. Kyllä. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan niitä. Aion kokeilla alueen perinneruokaa. Mikä tuon ruuan nimi on? Sitä kutsutaan paellaksi. Se valmistetaan riisistä ja meren elävistä. Kuulostaa ihanalta. Oletko maistanut sitä aiemmin? Kyllä, mutta jokaisella ravintolalla on omat ainutlaatuiset vivahteensa. Nautin siitä, miten eri paikat lisäävät oman säväyksensä klassisiin ruokiin. Juuri niin. Ruoka on loistava tapa kokea kulttuuria. Muistatko, milloin viimeksi kokeilimme jotain uutta? Kyllä. Se oli se thaimaalainen ravintola, jossa oli tulisia nuudeleita. Nuo nuudelit olivat mahtavia. Tunnen niiden mausteisuuden vieläkin. Makuhörmoni olivat seikkailulla sinä iltana. Ruoka voi olla niin hauska kokemus jakaa. Ehdottomasti. Rakastan uusien makujen löytämistä ystävien kanssa. Olen innoissani nähdessäni, miten meren elävälajitelma pärjää vertailussa. Ja odotan malttamattomana paellaani. Nautitaan jokaisesta suupalasta ja ateriasta. Oppitunti 5. Puutarhanhoidon perusteet. Olen innoissani puutarhaprojektimme aloittamisesta. Minä myös. Mitä vaihtoehtoja meidän pitäisi harkita? Ensinnäkin, tarvitsenko tähän jotain erikoistyökaluja? Ei oikeastaan. Perustyökalut yleensä riittävät.
Mitä perustyökaluja suosittelet meidän hankkivan? Lapio ja harava ovat välttämättömiä missä tahansa puutarhassa. Hyvä idea. Entä kuokka? Kyllä, kuokka on loistava maanmuokkaukseen. Teen listan. Pitäisikö meidän hankkia myös hanskat? Ehdottomasti. Käsien suojaaminen on erittäin tärkeää. En halua päätyä likaisiin kynsiin. Juuri niin. Entä kastelukannut? Kastelukannu on välttämätön kasvien nesteytyksen ylläpitämiseksi. Ja tarvitsemmeko nyt siemeniä tai taimia? Kyllä. Meidän pitäisi valita, mitä haluamme kasvattaa. Olen innoissani yrteistä. Tuore basilika olisi ihanaa. Kuulostaa täydelliseltä. Rakastan ruoanlaittoa tuoreilla yrteillä. Pitäisikö meidän harkita myös kompostia puutarhaamme? Kyllä. Komposti rikastuttaa maaperää ja auttaa kasveja kukoistamaan. Minusta tuntuu, että meistä on tulossa oikeita puutarhureita. Todellakin. Kerätään kaikki tarvikkeet ja aloitetaan. Oppitunti 6. Yhteisen sävelen löytäminen. Niin, olen. On hienoa tavata joku samassa tilanteessa. Olen täysin samaa mieltä. On lohdullista olla yhteydessä muihin. Oletko ollut aiemmin jossakin näistä kokouksista? Tämä on ensimmäinen kertani. Olin aluksi vähän hermostunut. Niin minäkin. Mutta kaikki täällä ovat niin ystävällisiä. Kyllä, se helpottaa jakamista. Mikä toi sinut tänne? Halusin löytää tukea haastavana aikana. Se on ymmärrettävää. Yksin navigointi voi olla vaikeaa. Ehdottomasti. Kokemusten jakaminen voi keventää taakkaa. Oletko oppinut mitään hyödyllistä tähän mennessä? Kyllä. Olen oppinut hyviä selviytymiskeinoja. Se on mahtavaa. Toivon minäkin oppivani muutaman. Uskon, että jokaisella on arvokkaita oivalluksia jaettavana. Olen samaa mieltä. Jokainen tarina on ainutlaatuinen ja tärkeä. Mitä toivot saavasi osallistumalla näihin tapaamisiin? Toivon löytäväni kannustusta ja resursseja. Se on hieno tavoite. Yhteyksien luominen on olennaista. Kyllä, tukiverkoston olemassaololla voi olla suuri merkitys. Käytetään yhdessä tämä tilaisuus parhaalla mahdollisella tavalla. Ehdottomasti. Odotan innolla keskustelujamme. Yhdessä voimme inspiroida toisiamme jatkamaan eteenpäin. Oppitunti 7. Projektin hallinta. Jotta tuo tehtävä saataisiin nopeammin, mielestäni voimme osoittaa siihen enemmän resursseja. Loistava idea. Mitä resursseja sinulla on mielessäsi? Voisimme nimetä projektiin lisää tiimin jäseniä. Kyllä, useampi käsi voi varmasti tehdä työstä kevyempää. Ehdotan myös, että tarvittavien työkalujen budjettia kasvatetaan. Työvälineisiin investoiminen voi parantaa tehokkuutta merkittävästi.
Juuri niin. Haluamme noudattaa määräaikojamme laadusta tinkimättä. Olemmeko keskustelleet aikataulusta tiimin kanssa? Ei vielä. Meidän pitäisi järjestää tapaaminen pian. Valmistelen esityksen, jossa esittelen suunnitelmamme. Kuulostaa erinomaiselta. Selkeä kommunikaatio on elintärkeää. Pitäisikö meidän myös asettaa erityisiä tavoitteita jokaiselle tiimin jäsenelle? Kyllä. Se auttaa kaikkia pysymään keskittyneinä ja vastuullisina. Hienoa. Laadin listan vastuista. Täydellistä. Yhdessä voimme tehostaa prosessia. Arvostan ennakoivaa lähestymistapaasi tähän projektiin. Kiitos. Yhteistyö on menestyksemme avain. Pidetään huolta, että kaikki tuntevat olevansa tuettuja tänä kiireisenä aikana. Olen samaa mieltä. Positiivinen tiimi-ilmapiiri voi nostaa moraalia. Olen innoissani nähdessäni, kuinka paljon voimme saada aikaan yhdessä. Minä myös. Aloitetaan tämä suunnitelma heti. Oppitunti 8. Läpinäkyvyyden varmistaminen. Ehdottomasti. Sen pitäisi olla helposti saatavilla tarkastusta varten tarvittaessa. Olen samaa mieltä. Läpinäkyvyys on ratkaisevan tärkeää projektimme onnistumisen kannalta. Miten ehdotat, että järjestämme asiakirjat? Mielestäni digitaaliset kansiot toimisivat hyvin helpon käytön kannalta. Tuo on fiksu idea. Voimme luokitella päivämäärän ja tyypin mukaan. Kyllä, ja meidän pitäisi myös käyttää selkeitä tiedostonimiä paremman navigoinnin takaamiseksi. Entä varmuuskopiot? Meidän on varmistettava, ettei mitään katoa. Säilytän kopion pilvessä turvallisuuden vuoksi. Kuulostaa täydelliseltä. Meillä pitäisi olla myös fyysinen varmuuskopio. Kyllä, turvallinen kaappi toimistossa olisi ihanteellinen. Pitäisikö meidän asettaa näille tiedostoille säännöllinen tarkistusaikataulu? Ehdottomasti. Kuukausittaiset arvostelut voivat pitää kaiken ajan tasalla. Pidän tuosta suunnitelmasta. Se auttaa meitä pysymään aikataulussa. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden puuttua kaikkiin ongelmiin nopeasti. Juuri niin. Kommunikointi on avainasemassa tässä prosessissa. Arvostan keskittymistäsi organisointiin. Se helpottaa tiimityötä. Kiitos. Yhdessä voimme luoda vahvan perustan. Odotan innolla, kuinka sujuvasti tämä projekti etenee. Minä myös. Varmistakaamme, että kaikki on kunnossa alusta alkaen. Oppitunti 9. Suurten järvien tutkiminen. Tiesitkö, että tämä joki virtaa pohjoiseen Ontariojärveen? Todellako? Mielenkiintoista. Kuinka kaukana se on? Se on täältä noin 100 kilometrin päässä. Se on melkoinen matka. Mikä tekee Ontariojärvestä erityisen? Se on pinta-alaltaan pienin suurista järvistä. En tiennytkään sitä. Mikä sitten on suurin? Yläjärvi pitää hallussaan tuota titteliä. Se on valtava. Olen kuullut, että se on kaunis,
mutta vesi on aika kylmää. Kyllä, se tunnetaan upeista näkymistään ja jäisestä vedestään. Entä Ontariojärvi? Onko siellä lämpimämpää? Yleensä kyllä. Se on usein helpommin saavutettavissa uimiseen. Kuulostaa houkuttelevalta. Nautitko järvissä uimisesta? Kyllä. Luonnonvedessä on jotain virkistävää. Olen samaa mieltä. Lisäksi järvien ympäristön maisemat ovat yleensä henkeä salpaavan kauniita. Todellakin. Oletko käynyt missään suurista järvistä? Kävin kerran Michiganjärvellä. Se tuntui kuin valtamereltä. Se on mahtavaa. Jokaisella järvellä on oma ainutlaatuinen viehätyksensä. Haluaisin lopultakin tutkia kaikki suuret järvet. Kuulostaa mahtavalta seikkailulta. Suunnitellaan matka. Kyllä. Voimme nauttia luonnosta ja oppia lisää järvistä. Yhdessä voimme luoda ihania muistoja veden äärellä. Oppitunti 10. Herkkyyden tärkeys. En voi uskoa, mitä juuri kuulin. Mitä tapahtui? Nautiskelin leivonnaisestani. Nuo liikemiehet vitsailivat jostakusta, joka oli äskettäin kuollut. Tuo on aivan sopimatonta. Ihmisten pitäisi olla herkempiä. Olen samaa mieltä. Tämä ei ole huumorin aihe. Kuolema on vakava asia. Se vaikuttaa monien elämään. Juuri niin. Heidän pitäisi kunnioittaa tilannetta enemmän. On yllättävää, miten joiltakin ihmisiltä puuttuu empatiakyky. Kyllä, se pistää miettimään heidän luonnettaan. Ehkä he eivät ymmärrä, miten heidän sanansa vaikuttavat muihin. Se on totta. Sanat voivat olla voimakkaita, parempaan tai huonompaan suuntaan. Toivoisin, että ihmiset ajattelisivat ennen kuin puhuvat. Ehkä he tarvitsevat muistutuksen myötätunnosta. Myötätunto on välttämätöntä kaikilla elämän osa-alueilla. Toivottavasti he oppivat olemaan tulevaisuudessa huomaavaisempia. Kyllä. Voimme näyttää esimerkkiä ja osoittaa itse ystävällisyyttä. Ehdottomasti. Ystävällisyydellä voi olla merkittävä vaikutus. Keskitytään sen sijaan positiivisuuden levittämiseen. Olen samaa mieltä. Nauttikaamme ajastamme täällä ja kannustakaamme toisiamme. Oppitunti 11. Paremman yhteisön rakentaminen. Tunnen itseni inspiroituneeksi tästä tapaamisesta. Niin minäkin. Keskustelut rauhasta ovat voimakkaita. He puhuivat muurin tuolle puolen menemisestä rauhan päivään. Kyllä, ja miten oikeudenmukaisuus on välttämätöntä todelliselle rauhalle. Uskon, että meidän on tehtävä yhteistyötä sen saavuttamiseksi. Ehdottomasti. Se alkaa ymmärryksestä itsemme ulkopuolella. Juuri niin. Meidän täytyy ottaa huomioon muiden tarpeet. Miten voimme osallistua tämän vision toteuttamiseen? Mielestäni vapaaehtoistyö paikallisissa projekteissa on loistava alku. Loistava idea. Sillä voi olla todellinen vaikutus. Voisimmeko järjestää myös tiedotuskampanjoita, mitä mieltä olette?
Kyllä. Muiden kouluttaminen on avain muutoksen edistämiseen. Pidän siitä, miten tämä kokous kannustaa yhteistoimintaan. Se todella motivoi meitä olemaan aktiivisia yhteisömme kanssa. Yhdessä voimme luoda positiivisen vaikutuksen. Kyllä. Jokainen pieni ponnistus merkitsee suurempaa tavoitetta. On inspiroivaa nähdä täällä niin paljon intohimoisia ihmisiä. Olen samaa mieltä. Me kaikki olemme yhtä tässä oikeudenmukaisuuden asiassa. Otetaan nämä ideat haltuun ja toteutetaan ne. Ehdottomasti. Yhdessä rakentakaamme parempaa tulevaisuutta. Yhdessä voimme ylittää sen, minkä luulimme olevan mahdollista. Oppitunti 12. Sijoitusmahdollisuuksien tutkiminen. Uskon, että olemme avoimia keskustelemaan yhteisestä sijoituksesta. Kyllä, se voisi olla molemmille osapuolille hyödyllinen järjestely. Oletko miettinyt eri rahoitusvaihtoehtojen tutkimista? Ehdottomasti. On monia vaihtoehtoja harkittavaksi. Voisimme harkita joukkorahoitusta lähtökohtana. Hieno idea. Se antaa monille ihmisille mahdollisuuden osallistua. Lisäksi se voi auttaa meitä arvioimaan kiinnostusta projektiamme kohtaan. Juuri niin. Entä enkelisijoittajat? Ne voivat tarjota merkittävää rahoitusta sekä arvokasta neuvontaa. Se on totta. Heidän kokemuksensa voi auttaa meitä selviytymään haasteista. Meidän pitäisi myös harkita pienyrityslainoja. Kyllä, mutta meidän on varmistettava, että pystymme hoitamaan takaisinmaksut. Olen samaa mieltä. Huolellinen taloussuunnittelu on välttämätöntä. Oletko harkinnut paikallisille sijoittajille esittelyä? Olen. Se voisi olla loistava tapa rakentaa yhteisön tukea. Verkostoituminen on avainasemassa. Meidän tulisi osallistua paikallisiin yritystapahtumiin. Ehdottomasti. Suhteiden rakentaminen voi avata monia ovia. Laaditaan myös vankka liiketoimintasuunnitelma esiteltäväksi. Selkeä suunnitelma osoittaa sitoutumisemme ja visiomme. Yhdessä voimme tutkia näitä vaihtoehtoja tehokkaasti. Olen innoissani tulevista mahdollisuuksista. Oppitunti 13. Pyrkimykset ja mahdollisuudet. Olen miettinyt projektimme suunnitelmia. Hienoa. Mitä erityisiä näkökohtia harkitset? Mietin, tuleeko siitä jotain enemmän kuin kuvittelimme. Uskon, että sillä on merkittävää kasvupotentiaalia. Mikä saa sinut tuntemaan noin? Tähän mennessä saamamme kiinnostus on rohkaisevaa. Se on totta. Ihmiset tuntuvat olevan innoissaan ideoistamme. Lisäksi tiimityöskentelymme on ollut erittäin tehokasta. Olen samaa mieltä. Täydennämme toistemme vahvuuksia hyvin. Jos jatkamme innovointia, voimme saavuttaa suuria asioita. Näetkö meidän laajentavan yleisöämme? Kyllä. Uskon, että voimme tavoittaa viestillämme paljon enemmän ihmisiä. Se olisi fantastista.
Mitä meidän pitäisi tehdä seuraavaksi? Meidän tulisi keskittyä markkinointistrategioihin läsnäolomme rakentamiseksi. Kyllä. Sosiaalinen media voisi olla meille tehokas työkalu. Ehdottomasti. Kiinnostava sisältö voi herättää huomiota. Pitäisikö meidän myös harkita yhteistyötä muiden kanssa? Kuulostaa loistavalta idealta. Yhteistyökumppanuudet voivat laajentaa tavoittavuuttamme. Olen innoissani edessä olevista mahdollisuuksista. Minä myös. Jatketaan isosti unelmointia ja ahkeraa työtä. Yhdessä voimme muuttaa suunnitelmamme menestyksekkääksi todellisuudeksi. Oppitunti 14. Elokuvailta keskustelut. Hei, katsoitko eilen illalla uuden elokuvan? Kyllä, tein. Se oli todella viihdyttävää. Niin minäkin. Mikä oli suosikkiosuutesi? Tykkäsin juonenkäänteestä lopussa. Se yllätti minut täysin. Se oli loistavaa. En osannut odottaa tätä ollenkaan. Hahmojen kehitys oli myös vaikuttavaa. Ehdottomasti. Päähenkilö kehittyy todella paljon koko elokuvan ajan. Tunsin yhteyden heihin. Heidän kamppailunsa olivat samaistuttavia. Kyllä. Se teki tarinasta vaikuttavamman. Mitä pidit kuvauksesta? Visuaalisesti upeat. Värit olivat niin eloisat. Olen samaa mieltä. Jokainen kohtaus oli kuin taideteos. Huomasitko musiikin? Se toi paljon lisämaustetta tunnelmaan. Kyllä. Ääniraita täydensi tunteita täydellisesti. Voisin kuunnella tuota musiikkia uudestaan ja uudestaan. Pitäisikö meidän suositella sitä ystävillemme? Ehdottomasti. Se on pakko nähdä kaikille, jotka nauttivat hyvästä tarinankerronnasta. Olen iloinen, että päätimme katsoa sen yhdessä. Minä myös. Se teki kokemuksesta entistäkin nautinnollisemman. Suunnitellaan pian uusi leffailla. Oppitunti 15. Siivoaminen hyvän asian puolesta. Löydämme usein asioita, joita emme enää käytä, eikö niin? Kyllä, meillä on. On hämmästyttävää, kuinka paljon meille kertyy ajan myötä. Pitäisikö meidän lahjoittaa vai myydä se, mitä emme tarvitse? Mielestäni molemmat vaihtoehdot ovat hyviä. Se riippuu tuotteesta. Se on totta. Jotkut esineet sopivat paremmin lahjoitettavaksi. Kyllä, erityisesti vaatteita ja leluja, jotka voivat auttaa apua tarvitsevia. Entä tavarat, jotka ovat edelleen hyvässä kunnossa? Voimme myydä ne pihakirpputorilla. Se on loistava idea. Se voisi hyödyttää yhteisöämme. Lisäksi voimme tienata itsellemme vähän ylimääräistä rahaa. Juuri niin. Entäpä sesonkituotteet? Sesonkituotteilla on usein kysyntää. Meidän pitäisi esitellä niitä. Voimme luoda oman osion juhlakoristeita varten. Se houkuttelisi lisää ostajia. Rakastan sitä,
miten tavaroiden karsiminen voi auttaa muita ja itseämme. Kyllä. Se on kaikille osapuolille hyödyllinen tai voittoisa tilanne. Kerätään kaikki myytäväksi kelpaava ja järjestetään se. Samaa mieltä. Tästä tulee tuottelias päivä. Odotan innolla, mitä kaikkea saammekaan yhdessä aikaan. Oppitunti 16. Matkan suunnittelu. Oletteko miettineet majoitusta matkallemme? Kyllä olen. Aiotko yöpyä hotelleissa? Harkitsin sitä, mutta olen avoin muillekin vaihtoehdoille. Entäpä asunnon vuokraaminen? Se voisi olla tilavampi. Hieno idea. Se tuntuisi enemmän kodilta. Lisäksi pystyimme laittamaan omat ruokamme. Juuri niin. Se voi säästää rahaa ulkona syömisessä. Ja voimme etsiä tuoreita raaka-aineita paikallisilta markkinoilta. Tykkään tästä ideasta. Se lisää matkakokemusta. Pitäisikö meidän myös etsiä hostelleista budjettiystävällistä vaihtoehtoa? Hostelleissa voi olla hauskaa. Tapaisimme muita matkailijoita. Kyllä. Se on loistava tapa saada uusia ystäviä. Entä sijainti? Pitäisikö meidän valita jokin keskeinen paikka? Ehdottomasti. Nähtävyyksien läheisyys tekisi asioista helpompia. Olen samaa mieltä. Vähemmän työmatka-aikaa tarkoittaa enemmän aikaa tutkimusmatkoille. Tutkitaanpa vaihtoehtojamme ja vertaillaan hintoja. Aion lukea arvosteluja varmistaakseni, että teemme hyvän valinnan. Täydellistä. Yhdessä löydämme parhaat majoitusvaihtoehdot. Olen innoissani tämän matkan suunnittelusta kanssasi. Oppitunti 17. Kritiikin voima. Oletko lukenut tuon artikkelin kulttuurikritiikistä? Kyllä olen. Se sai paljon huomiota kriitikoilta. Se julkaistiin Harper's Magazinessa 1990-luvun alussa, eikö niin? Juuri niin. Siitä tuli nopeasti merkittävä teos kirjallisuusmaailmassa. Mielestäni argumentit olivat varsin vakuuttavia. Mitä mieltä sinä olit? Arvostin sitä, miten se kyseenalaisti perinteiset näkemykset. Se sai minut tarkastelemaan uudelleen monia modernin kulttuurin puolia. Kyllä. Kirjoittaja esitti ajatuksia herättäviä ideoita. Olin yllättynyt sen herättämistä reaktioista. Jotkut kriitikot ylistivät sitä, kun taas toiset olivat melko ankaria. Se osoittaa, kuinka voimaa kirjoitetut sanat voivat olla. Ehdottomasti. Tuollaiset artikkelit voivat vaikuttaa julkiseen keskusteluun. Onko mielestäsi tärkeää, että mielipiteitä on erilaisia? Kyllä. Eri näkökulmat rikastuttavat ymmärrystämme. Olen samaa mieltä. Se kannustaa kriittiseen ajatteluun ja keskusteluun. Mitä mieltä olet tuon artikkelin perinnöstä tänä päivänä? Se askarruttaa edelleen, etenkin tämänhetkisissä kulttuurikeskusteluissa. Kyllä. On kiehtovaa, miten lyhyellä artikkelilla voi olla niin suuri vaikutus. Tutkitaanpa lisää tällaisia artikkeleita.
Hieno idea. Kulttuurikritiikistä on paljon opittavaa. Yhdessä voimme laajentaa näköalojamme ja toteuttaa erilaisia ideoita.